Tervehdys! Tänään kurkataan hiukan erikoisen näköistä tyräkkikasvien heimon edustajaa, eli käärmetyräkkiä, Euphorbium tirukalli, latinankieliset nimeltä. Ja on varmaan aika ilmeistä, mistä tämä laji on saanut nimensä, vaikka tätä myöskin kynäpuuksi kutsutaan. Ja toisaalta, kun näiden oksien muotoa katsotaan, niin sopii sekin nimi tälle ihan hyvin. Ja vähän niin kuin muidenkin tyräkkien kohdalla, niin nyt taas pitää vähän varoittaa tämän maitiaisnesteen haitallisuudesta. Eli se saattaa aiheuttaa iholla polttavaa tunnetta, silmissä jopa väliaikaista sokeutumista ja pitkäaikaisaltistus, jopa syöpää. Ja tässä maitiaisnesteessä niin vaikuttavin aineen on terpeenit. Ja nämä terpeenithän oli iso joukko kasvien puolustusyhdisteitä, joiden rakenteesta löytyi joko 5, 10, 15, 20, 30 tai 40 hiiliatomia. Tämän käärmetyräkin terpeeneistä niin tiruka-dalenoni, tässä nähdään rakenne, on sesquiterpeeni, koska siitä löytyy 15 hiiliatomia. Ja toisaalta Euphoroli L on triterpeeni, koska siitä löytyy 30 hiiliatomia. Eli yksinkertaisimmillaan terpeenien luokittelu alaryhmiin on näinkin helppo, vaikka toki tuolta rakenteesta pitää löytyä myöskin muita yksityiskohtia. Käärmetyräkin maitiaisnesteet ja siis näitä edellä kuvattuja yhdisteitäkin niin on käytetty rottia ja moskittoja vastaan ja myöskin kalastuksen apuvälineen, niin sanotus myrkkykalastuksessa. Ja siinä tätä maitiaisnestettä niin on käytetty monnikalan Heteropneustus fossiilis pyydystämiseen, mikä onkin tosi mielenkiintoista, koska siinä missä monnikala kuolee näihin tyräkin myrkkyihin, niin monnikalaa nimenomaan pyydystetään sen takia, että se tuottaa itse mielenkiintoisia myrkyllisiä aineita. Eli siinä missä kasvin potentiaalinen lääkeaine tappaa eliön, niin se eliö itsessään myöskin tuottaa uusia potentiaalisia lääkeaineita. Luontoäiti onko lihmeitä täynnä. Ja tätä maitiaisnestetta on käytetty myöskin niin pienemmissä pitoisuuksissa loisittujen kalakantojen poistamiseen vesistöistä, koska loisittuna kalojen vastustuskyky näitä myrkkyjä kohtaan on alentunut. Kuten noiden terpeenien Euphoroli ja tiruka-dalenoni nimistä voitiin huomata, niin aika usein niistä voidaan päätellä se kasvisuku tai laji, mistä ne on ensimmäistä kertaa löydetty. Ja tästä Euphorbium tirukallista niin on myöskin löydetty tieteelle täysin uusi ellakitannineet, muun muassa euforbiini F ja tirukallinit A ja B. Ja jos ei tietäisi tämän lajin latinankielistä nimeä, niin noiden yhdisteiden nimet kuulostaisi varmaan lähinnä huvittavilta. Tämän lajin kemiamittareissa silmiin pistää ehkä juuri lääkinnälliset yhdisteet, jotka vois saada jopa tason 3/5, jos niiden pitoisuus olisi vaan vähänkin korkeampi. Sama juttu näiden harvinaisen tanniinien suhteen, niin saa nyt vain tason 1/5, vaikka harvinaisuusnäkökulmasta ne ansaitsisi paljon enemmän. Mutta onneksi ne pystyy antaa paljon tämän lajin kemiallisella evoluutiopisteellä, eli saadaan jopa pisteet 4/5 näiden isokokoisten ellakitanniinien ansiosta. Eli aika paljon näissä kynissä ja käärmeissä riittää ihmeteltävää, kun vaan muistaa, ettei ihmettele liian läheltä. Moikka! Nähdään!